Tänään on ravintolapäivä ja mun vaimo on menossa pitää vauhtimarttojen kanssa vohvelikahvilaa ja tähän tarvittiin myös sitten meiltä miespuolisilta ihmisiltä apua, eli tarvittiin henkilö, jolla on auto. Eli nyt me saatiin Kaktuksen kanssa sitten vähän tehtäviä ja itse asiassa tämä meidän rasti alkoi jo eilen, koska meillä oli tärkeitä tehtäviä. Meidän piti käydä hakemassa tämmöisiä standeja ja sitten tommonen voimavirta jatkojohto ja mulle on annettu tähän vielä tämmöisiä lisänakkeja sitten, että mun täytyy vielä oikein vastuullisesti käydä tulostamassa semmosia pieniä infotauluja. Mä sitten tässä eilen iltana ajelin vähän ympäri ämpäri ja onpas Kaktus muuten paskanen taas tällä hetkellä, täytyy pestä se. Ja hain sitten, että esimerkiksi hain tämmösen ämpärin sitten, että kuljin ympäri ämpäri erilaisia osoitteita hakemassa tavaraa ja täytyy sanoa, että oli ihan mielenkiintoista ruveta tätä ämpäriäkin tänne peräkonttiin tunkemaan, kun täällä oli tää mun palmeri tehtynä ja nyt jatketaan tästä sitten matkaa ja heitetään meidän vohvelinmyyjämme eteenpäin. Ja jos joku nyt ihmetteli, että päästiinkö me näin vähällä, niin ei päästy. Eli tänne nyt saatiin vähän lisää nyssyköitä ja sitten tänne ranskalaiseen tilaihmeeseen saatiin myös tämmönen apupöytä ämpärin kanssa tonne taakse, että koitetaan nyt päästä eteenpäin. Noniin, ensimmäinen vaihe on suoritettu ja siellä he nyt sitten häsläävät kahvilansa kanssa Hämeenpuistossa ja minä lähden tulostamaan vastuullisesti meikäläisen paperilappusia. No niin, ja nyt on sitten tämä jännittävä tilanne täällä toimistolla, että katsotaan, että menikö meidän printit oikein. Ja tässähän meillä nyt on Marttojen vauhtimarttojen vohvelikahvila ja siellä on vohvelia ja juomaa tarjolla. Ja jos olisin maksanut satasen enemmän tästä kamerasta, niin tässä olisi sellainen toiminto, että tämän saisi tästä suoraan Fifin kautta tuonne internettiin, mutta koska en maksanut, niin mä nyt vaan näytän tämän kuvan ja editoin tämän video huomenna ja sitten ei enää kerkiä mainostamaan, mutta paperit on tulostettu, meikäläinen osio on hoidettu, eli nyt vielä vaan paperit paikalla.